Se on makuasia. Se on aika usein semmoinen sanonta, mikä kuullaan, kun halutaan päättää keskustelu. Mutta makuasiat, ne on myös semmosia, joku tykkää, joku ei. Yhdistetään aika usein esimerkiksi musiikkiin tai johonkin tuotteeseen, mikä jakaa vahvasti mielipiteitä. Ja yksi tuote, mikä oikeasti jakaa mielipiteitä aina, on Dr. Pepper. Ja siis mä en yleensä tee mitään arvosteluvideoita, koska mun mielestä skeidaa suurin osa. Mutta mulla oli pakko, koska tsekatkaa paljon tää maksaa tää yksi pepperi. Ei näe hyvin, mutta 7,50 €. Tän pitäisi olla nyt niin kuin OG Dr. Pepperi. Ainakin tälleen nopeasti tsiikattuna, niin mä en nyt näe yhtään mitään tässä etiketissä, mikä tässä tekee just sen.